Meidänkin pyöritään aja kääntää laitaan. Ja näin saadaan sieltä sitten jo keskityspallo mallille. Ulmanen puskee, mutta Ulmanen jää pahasti tämän hyväkseen. Sukunda siinä alueen kulmalla lähtee harhauttelemaan, tulee keskellä, hakee veto, ei onnistu, pitää vieläkin, ja sitten laukoo, mutta tuo laukaus nousee, on iltään 17-0, niin hyvin kehityskelpoinen pelimies kuitenkin, eläinenkin Gnistanin puolustus kuitenkin katkaisi, nyt on Sukunda jo rientänyt tuonne vasemmalle, sitten Sukunda hakee Sevunia, mutta vähän menee pitkälle, ja jälleen pääsee Gnistan purkamaan. Sukunda tulee kuitenkin tuolta laidalta 4 päästäkseen edes pisteelle, ja kyllä sitä voidaan aika lailla mahdottomana. Kyllä tässä vaiheessa pitää, kun Sukunda pistää pitkän puolenvaihdon tuonne toiselle avaava, kun jälleen mennään eteenpäin. Sukunda edelleen. Mä tuon alas Heimonen ensimmäisenä tuohon palloon, Lindholm. Lindholm ei pääse siitä ahdistettuna, Perovua katkaisee tuon tilanteen hyvin, mutta loppujen lopuksi menettää. Nyt lähtee Ulmanen vauhtiin, Sukunda uuteen vaihtoja sallitaan, 5 kappaletta, että saattaa hyvinkin olla, että Ekström ja juuri myöskin jatkosopimuksen tehnyt Ville Sevun ovat ehkon Lindholm. Lindholm ei pääse siitä ahdistettuna, Perovua katkaisee tuon tilanteen hyvin, mutta loppujen lopuksi menettää. Nyt lähtee Ulmanen vauhtiin, Sukunda. Mutta nyt tulee jälleen kotijoukkue. Kääntö laitaan, Sukunda. Sukundan keskityspallo tulee sinne maaliedustalle. Tuleeko Forsmanille? Forsman yrittää, menee ohi, Gottberg. Poissaolijoiden lista on melkoinen. Siellä on Richard Teberi, Benjamin Thurling, Vili Tuittu, Ilmari Hietä, Jesse Ahonen, Hidetushi Vakui, Albin Mehmeti ja tietysti Tomi Maanoja, joka ei nyt vielä juuri tuoreen kieltä haetaan ulmasta, mutta tällä kertaa hyvin katkaisee siellä Elias Säyniö tuon hyökkäysyrityksen. Siinä olisi Ulmasella avautunut kyllä helpolla paikkaa, uudelleen jälleen tulee Eiffi kuitenkin tuota laidan kautta ja jälleen haetaan.